Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa on mielenkiintoista, että meillä on ihmisiä, jotka ovat valveutuneita. Se on aika tärkeä asia. Ja nyt tämmöinen yrmeä yrmö vähän hermostui tässä minulle, kun olen puhunut teille, että julkisella sektorilla on noin 700 000 työntekijää. Viimeinen tilasto kai oli 643 000 työntekijää. Ja se on hurja luku. Ja kun mä sitä puhuin, niin mä käytin sanaa valtion työntekijät virheellisesti. Tietysti jokainen ymmärtää, että tarkoitin julkisen sektorin työntekijämäärää. En siellä valtionhallinnossa tietysti mitään semmoisia määriä ole. Taitaa olla tosiaan se 80 000. Mutta nyt tämä maailmahan ei todennäköisesti nyt se asia muutu yhtään miksikään. Eli se vakava asia on, että julkisella sektorilla meillä siis on virallisten tilastojen mukaan ollut viime vuonna 643 000 ihmistä noin. Ja sitten tällä tavalla epäsuorasti on isompikin joukko, jotka on siis tavallaan hyötyy ja on kytköksissä valtion tähän tai julkiseen sektoriin. Eli puhutaan vieläkin isommasta joukosta ihmisiä. Mutta nyt jos me ajattelemme sitä, että kyllä yleisesti ottaen tuo luku on väkilukuun suhteutettuna aivan hirvittävän suuri. Ei Suomi varmastikaan tarvitse näin järeätä julkista sektoria. Jotenka sitä julkista sektoria kannattaisi ruveta nyt asteittain karsimaan. Ja se varmasti tapahtuu järkevimmin niin, ettei anneta potkuja ihmisille, vaan sitä mukaan, kun ihmisiä eläköityy. Se olisi pitänyt tietysti tehdä kauan aikaa sitten. Tämähän on ollut pelkästään tämmöinen poliittinen vasemmisto ja keskustan tämmöinen, että on saatu näitä mukavia virkoja ja tehtäviä ja oman puolueen jäsenten etuja ajettua. Meillähän on siis oikein tämmöinen virkamafia tavallaan ollut. Se on jo historiallinen jääne sieltä. Ja sen seurauksena on sitten, että tosiaan on paisunut se julkinen sektori aivan järjettömän suureksi. Ja nyt jos tehtäisiin niin, että eläkevirkoihin, kun ihmisiä menee eläkkeelle, niin uudelleen järjestettäisiin ne tehtävät ja ei pitkään aikaan ruvettaisi niin kuin lisäämään tai palauttamaan, vaan vähennettäisiin sitä luonnosta siirtymän kautta ja järkiperäistettäisiin näitä julkisen sektorin toimintoja. Ja niihin lisättäisiin tosiaan, siinä on aikamoinen potentiaali lisätä erilaisiin turvallisuuteenkin liittyviä tehtäviä. Kyllä se ihmiselle on mielekästä, jos hän päiväksi, kyllä se pystytään selvittämään, mitä normaali ihminen pystyy päivän aikana tekemään. Ja lisäksi tämmöinen tehtäväkierto julkisella sektorilla olisi varmasti piristävä monen ihmisen kohdalla, kun se tavallaan pysähtyy se kaikki toiminta, kun samaa virkaa, samaa tehtävää hoitaa kymmeniä vuosia. Ei se paljon innostakaan ihmistä. Ja nyt sitten olisi mahdollista myöskin innostaa ihmisiä uudelleen koulutettavaksi. Eli meidän pitäisi lähteä siitä, että kun meillä on myös terveydenhuoltoalalla todellakin pulaa työntekijöistä ja nyt palkkaustakin on korjattu, niin meillä olisi varmaan erilaisia järjestelyjä, millä terveydenhuoltoalalle saataisiin sitten enemmän väkeä. Niinhän Ruotsissa ja Norjassahan on kuitenkin aika mukavasti saatu näitä korjattua ja siellä on selkeästi paremmat palkat terveydenhuoltoalalla kuin Suomessa. Toki nyt Suomi on kuronut sitä jonkun verran kiinni. Mutta kysymys on siitä, että kannattaako meidän tuoda pääsääntöisesti ulkomailta ihmisiä, jotka ei ole hankala sopeutua Suomeen, joilla ei ole kielitaitoa, kaikki kynnykset ovat suuret, jotka ei tunne tätä suomalaista mentaliteettia, joiden ihmisten kanssa vanhusten ja potilaidenkin voi olla hankala kommunikoida, kun tämä ulkomaalainen ei välttämättä ole kielitaitoinen ja vaikka olisikin, niin ei kuitenkaan ole sujuvaa suomea, pysty puhumaan, tulee kaiken maailman
semmoisia saattaa tulla väärinkäsityksiäkin. Niin eikö nyt olisi järkevää, kun Suomessa on paljon kuitenkin potentiaalia, niin uudelleen kouluttamiseen. Nimenomaan semmoisia luotettavia hyviä kansalaisia, jotka ihan mielelläänkin vaihtaisi johonkin muuhun tehtävään, esimerkiksi terveydenhoitoalalla. Mutta silloin ne terveydenhuoltoalan tehtävät pitää jotenkin mielekkäästi organisoida. Eli kyllä pitää miettiä sitä, että tarvitseeko potilaan siirtelyyn jotain korkeakoulututkintoa, ammattikorkeakoulun tai jopa yliopistotutkintoa, siihen, että siirtää potilaita paikasta toiseen ja näin poispäin. Olisiko järkevää niin, että kun me sanotaan, että on pulaa näistä hoitajista ja terveydenhoidon henkilöstöstä, niin näitä vaatimuksia vähän niin kuin viilattaisiin toisella tavalla. Eli ne, jotka olisi pitemmälle koulutettuja, myös varmistaisi, että lääkkeet menee oikein ja näin poispäin. Mutta että siellä olisi semmoinen apuhenkilöstö, joka pääsisi semmoiseen suhteellisen lyhyellä koulutuksella. Ja sitten he kuitenkin saisivat semmoista palkkaa, että se olisi heidän hommiensa kannalta mielekästä, koska heidän ei tarvitsisi käydä pitkälle menevää erikoistumiskoulutusta. Sitten he voivat sen tehdä, jos haluavat. Niin tässä meillä olisi siis, ajatelkaa, että siellä vanhusten siirrossa kannattaisi olla voimakkaita riskejä, miehiä ja naisia, joidenka ei tarvitse olla sitten kuitenkaan edes lähihoitajia tai sairaanhoitajia tai mitä termiä nyt silloin milloinkin käytetään. Eli tämmöistä apuhenkilöstöä. Esimerkiksi Yhdysvalloissa mä huomasin sellaisen eron aikanaan hammaslääkärillä, tämä nyt vaan esimerkki. Niin kuin Suomessa se hammaslääkäri yleensä tekee siinä melkein kaiken oikeastaan. Ja siinä on sitten se auttava henkilöstö, joka ojentaa pihtiä ja pitää suussa tämmöistä, joka kerää pois limaa ja näitä tällaisia. Eli se auttava henkilöstö on vain siinä tosiaan sen hammaslääkärin ikään kuin apuna siinä. Ja se on hidasta touhua ja se vie sitä hammaslääkäriltä ihan mielettömästi aikaa, ihan tämmöiset perusjuttujen tekemiset. Niin Yhdysvalloissa, kun mä kävin sitten hammaslääkärillä, niin siellä nämä on hoidettu ja organisoitu aivan toisella tavalla. Siellä tämä hoitohenkilöstö valmistelee lähes kaiken. Siellä saattaa olla 5-6 potilasta, joskus jopa enemmän, jotka on koko ajan siinä valmistelun alla. Nämä hoitajat kyllä osaa tehdä nämä valmistavat asiat ja lääkäri käy vaan tekemässä sen viime silauksen. Esimerkiksi tämä henkilöstö voi hyvin pitkälle valmistella. He voivat tehdä kaikkea sellaista, mikä sitten vaan vaatii sen lääkärin lopullisen. Ja lääkärillä on vastuu. Ja tällä tavalla valtava määrä potilaita hyvin nopeassa ajassa ja pätevästi voidaan hoitaa. Ei esimerkiksi hammaskiven poisto, niin kyllä se hoitaja pystyy sen tekemään yhtä hyvin kuin lääkäri, varsinkin kun nykyisin on ihan hienoja laitteita siihen, ettei tarvitse voi olla erilaisia lasersysteemejä ja muita, millä hammaskiviäkin sitten poistetaan. Mutta joka tapauksessa niin tämmöinen järkiperäistäminen, ja samahan se koskee tietysti lääkäreitäkin. Nythän on just siitä puhuttu, että mitä järkeä on, että reseptien uusimisia, joita ihan mielettömästi Suomessa tehdään, niin lääkärin pitää aina se tehdä, kun siinä on kuitenkin se sama resepti, tai että annostusta vähän kasvatetaan, niin kyllä siinä nyt siis olisi järkiperäistämistä. Kyllä sen nyt varmasti tämmöinen sairaanhoitajakin pystyy sen tekemään, koska hänen, siis siitähän on kysymys, että se alkuperäinen diagnoosin tekisi lääkäri. Mutta sitten tämmöiset jatkotoimenpiteet, niin ylipäänsä, että ne saataisiin niin kuin automaatiotasolle. Ja tässä nyt moni on sanonutkin, että esimerkiksi resepti voi uusia apteekissa, sitä ei voi yksityispuolen reseptiä uusi apteekissa, se ei toimi. Se pitäisi olla sellainen, että sekin toimisi. Mutta joka tapauksessa niin sillä tavalla joustoa, että nämä henkilöstö, josta on erityisesti pulaa, niin heitä käytetään sitten hyvin harkitusti. Eli he tekevät sitä, mihin todella
tarvitaan erityistä ammattiosaamista. Ja muu henkilöstö voi olla siinä tekemässä sitä rutiinihommaa. Ja siinäkin onkin ihan mukava ammattivaihtoehto, voisi olla aika monellekin. Ja ylipäänsä niiden toimenkuvien sillä tavalla suunnittelemisen, että siis eri lailla työkykyisetkin pystyisivät erilaisia asioita tekemään. Eli sellainen, joka pystyy toimistotyötä tekemään, vaikka vammainen, joka ei pysty ketään nostelemaan eikä muuta, niin hän voisi olla sellaisessa työssä, missä sellaisia taitoja tarvitaan. Ja siis tämmöinen ylikouluttaminen ei ole kovin fiksua. Että vuosia ihmiset on jossakin koulun penkillä ja vieraantuu helposti todellisuudesta ja käytännöstä. Meillä pitäisi olla siis vanhastaan hyväksi todettu järjestelmä, että on tällainen niin sanottu yliopistotie, tämmöinen pitkän koulutuksen omaava tie, ja sitten on tämmöinen käytännön tie. Ja sieltä käytännön tiestä voi sitten nousta näihin yliopisto- tai korkeakouluteihin myöskin. Mutta siis se lähtökohta on se, että meidän pitäisi oppia arvostamaan työntekijöitä, erilaisia työntekijöitä. Ja kyllä se, jos vanhuksen kannalta se, joka häntä turvallisesti siirtää, jolla on terve selkä ja terve kroppa, niin kyllä se on paljon mukavampaa kuin että siinä siirtää henkilö, joka on jo huonossa kunnossa ja selkä seuraavaksi hajoaa. Ja siinä on riskit olemassa molemmin puolin. Niin tällaista toimintaa varmasti olisi syytä kehittää. Siis ongelmahan on ei siinä, etteikö keinoja olisi, vaan se, että yleensä ne keinoja ei oikein niin kuin hoksata. Puuttuu se luovuus ja sitten meillä on työmarkkinoilta puuttuu joustavuus siinä, että työntekijät ja työntekijäjärjestöjen rooli ja asemointi pitäisi muuttua niin, että he ovat tukemassa sitä työpaikkaa. Eikä se ole järjetöntä, jos tavallaan työntekijät vastustaa firman asioiden hyvää hoitoa tai että ne saataisiin hyvin firma pelaamaan ja toimimaan. Ja jos me saataisiin tämmöinen, mutta se ei tällä vasemmistoideologialla kyllä tule koskaan onnistumaan. Eli tarvittaisiin sellainen muutos, että heitetään romukoppaan tuommoinen sosialistinen tasapäistäminen ja koko tämä sosialistinen väärä ihmiskuva ja ruvetaan korostamaan ihmisten oikeutta olla tietyllä lailla omia itseään ja otetaan ihmisten niin kuin tämmöiset taidot ja kyvyt positiiviseen käyttöön ja yritetään sitten näitä huonoja ominaisuuksia kitkeä. Kyllähän siis työpaikalla tarvitsee olla kuin yksi tämmöinen ongelmatapaus, niin se tulehduttaa koko työpaikan ilmapiirin. Ja puhumattakaan, jos se on esimies tehtävissä. Siellä on paljon, mulla on raportoitu erityisesti naisvaltaisilla aloilla, että siellä on semmoisia esimiehiä, että ne kettuilee koko ajan toisille ja kiusaa työntekijöitä. Siis tämä työpaikkakiusaaminen on kuulemma Suomessa hyvin yleistä. Ja se johtaa työkyvyttömyyteen ja pois työpaikalta ja viihtyvyyteen ja johtaa sairauspoissaoloihinkin. Eihän kenenkään ole kiva mennä työpaikalle, joka on se tunnelma hyvin piinaava ja jossa tiuskitaan ja kohdellaan ihmisiä huonosti. Ja kyllähän se sitten heijastuu potilaisiinkin. Ne potilaat, jotka ei voi valittaa, niin niiden kohdalla helposti ollaan sitten, kohdellaan heitä huonosti ja tällä tavalla. Eli niin kuin Yhdysvalloissa siellä koko ajan terveydenhuollossa seurataan ja yksityisellä puolella Suomessakin seurataan, mutta en ole nähnyt kunnallisella puolella, että olisi seurattu tai tämän sote-juttujen, että siellä seurattaisiin, miten potilaat pärjää ja miten systeemit. Olisihan se aika katastrofaalista jo nyt, kun sote-henkilöstöä on haastateltu, niin tosiaan ykkösen, eli kaikkein huonoimman antaa 70% ja se 30% antaa melkein sen toisiksi huonoimman ja vaan muutama prosentti antaisi edes kolmosen. Niin onhan siinä nyt jotain pahasti pielessä. Eli koko
Suomen järjestelmä on nyt, pitäisi uudistaa asteittain niin, että se olisi tätä päivää ja että se toimisi. Ja ne ihmiset, jotka saadaan työllistettyä, heidät pitäisi työllistää. Ja ne, jotka on selvästi vaikeasti, on sellainen, että ei työllistäminen onnistu, niin heidät pitäisi niin kuin rauhoittaa, että he saisivat sitten eläkkeen tai jonkun muun, koska ei heidän kiusaamisestaankaan mitään hyötyä ole. He vaan voivat yhä huonommin, ja jos se tilanne muuttuu ja he itse innostuvat johonkin työtehtävään, niin se on eri asia. Mutta siis tämmöisetkin ihmiset vois olla vapaaehtoisesti vapaaehtoistyötä tekemässä, ja silloin heille voisi antaa jonkun vapaaehtoistyökorvaus lisään tai jonkun muun. Ei, joku pieni lisä tai joku pieni korvaus ei varmasti, tai joku vähennys siitä, että on ollut vapaaehtoisena, olisi varmaan paikallaan, että se antaisi vähän semmoista lisämotivaatiota tehdä jotain sellaista, missä voi toisia ihmisiä auttaa. Me olemme semmoiseen holhousyhteiskuntaan tottuneet, se on äärettömän kallis, eikä se toimi pitemmän päälle, koska ihminen haluaa myöskin olla itsenäinen olento, ja jos ihminen ei saa sitä onnistumisen kokemusta, niin ei hän ole tyytyväinen elämäänsä. Meillä on valtava määrä tässä mukaan onnellisessa Suomessa onnettomia ihmisiä, jotka ei koe elämäänsä mielekkääksi. Ja jotta elämän kokee mielekkääksi, siinä pitää olla mielekkäitä tämmöisiä rakennuspuita. Ja ne pitäisi jokaisen ihmisen kohdalla jollain lailla järkevästi toteutua. Ja sitä varten yhteiskunnan pitäisi olla tukemassa sellaista toimintaa, missä näin tapahtuu. Jos haluatte minun kanssa pohtia näitä asioita, niin älkääpä sepäröikö, tilatkaa kanava, eipä maksa paljon, kun ei maksa mitään. Ja peukuttaakin saa. Kiitos teille paljon ja kaikkea hyvää. Hei hei!